Miskan porukka Viitasaarelta kalareissulla. Oli hyvä reissu. Tai on hyvä reissu ja lisää lähdetään pyytämään. Mahdottoman hieno peli. 16,4 on. Tornioon asti lasketaan veneellä niin huomiseen, että saadaan mahdollisimman pitkään kalaa. Pienin kala täydessä. Hyvä porukka. Miten se tuntuu? Oikein hyvä. Tuntuuko Risto siltä, että niinku elämä voittaa? Kyllä ollaan. Kaikki ollaan voittajia. Yhdessä hankkeessa. Kyllä. Kolmesta. Tää muuten painaa aivan helvetti. Se painaa niin jo. Sumasta löytyy tämmösiä kaloja. Oo, jääkykaloja. Venekuntia on helvetisti yrittämässä, mutta me otettiin pisku. Pannako loppuista? Venekunta.